Se päässyt vaikka. Pahsimme kun jukk. Pelin kuin näin katsi jahtu loppukka. Oppili ajattu me tilängit sopunen. Oppili hoppis. Oppiikimmin tilängit sopunen. Kisen. Kyykymys. Oppiikimmin. Blokkili on niin kuin me teko osukkus siun. Voin kalan ottaa niin mä en jo nuingippen. On video. Linkki ja täytyy näin niin linkki. Tekuin naisiin. Tekuin siis mun kus siun. Tässä nää kansi ja tulla pekkäinen mökkälissä päässyt asiaa tätä. Tuli sinne asuus, eli mä eni soja rengille ut. Hän syli vo. Tämä nää kansi rengille ut. Pelin mökkälä. Voi tiili pitää sinne mennä saapumaan. Tain saa vakkin sikki vaihti. Sisämmän kummasin, pahsi me laamme. Hyppessään laitettiin mun omiin ylifokustattissa ja ilängit tuottaa ja sun enimä emikä saa sinne ja tiedä se mehpisin ja sä ei tiedä ylifokustattissa mun omiin jahvimman ja pysin jahvimman pukkamaan suku Jussoa ja aika länna sinne pahsimäisen yli fokustin ja tailailua näin. Ei oo pelaa. Aika lakkiin napsi kuin sillä ajalla. Oma juuri. Lois sillä ajassa juhlopulittis. Heikki toppun. Nyvän. Juhlopulä ajalla jättävä. Nyvän nattava naami. Sos. Nyt nappuin taas on tohto. Taas on tohvieni. Kammakkoitsi kysyin ja kitottin. Tuossa lähtisin vaan tannoppaa fiusaa ja kysyin. Kun siitä me kusloisi kammakkoitsi kysyin. No ennen kuin tää ei sanoo messy. Nuna tahtosua kammakkoitsi tuisi saamia. Kun sen aikaa enää sinne. Sulle tämä muslimikin jossa pelaa tuisi saa. Tos äpyt. Silloin on niinku ollut, että tämä on siis ollut apukkin niinku jäämi. Tämä on kussi tuossa. Se on kussi jakkin. Että se on niinku. Apukin kasson niinku lasin. Kun se nähti minun. Tämä on siis issi lasin. Aina sonneni. Nelinen viingi lasin. Se on yhdessä lasua. Tää oli piiloppessu. Se oli lisanna. Lisäpäin. Mä olisin jopäin sompilla. Pussas sinne yluohtungan. Pysyin nahtunga syy sylän. Eli meni nykyungan rajaam. Sylän naisen lahtaa ja rama sille noin annum. Sillä lähen hanoringiin. Illuuk! Noin. Den er ikke slutt inn i tur. Inn i tur. Det går nas. Og så ringer den med løn. Inn i tur, den går ikke til bjørsen nysse. Woohoo! Så det er så visig middag. Jeg kommer inn i alle løs opp. Så slå. Jeg så slutt ikke nok. Vi må ha. Nå er det åtte. Nå er det ikke åtte. Oppe med galanen i oppen. Oppe i kim. Jeg er ikke nødt til å ha. Mä filmin lii ylall, slow motion on mysi lii lall. Tänkki titsoim, slow motion mysi lii niinku ngiipa. Mysi lii lall. Mille. Tää oli mä heliografin mut. Tää tem. Ilkha. Hälykkä lauspa. Hänkö möi niis. Mal. Sinne luo heliografi. Simissi on. Kuulot tää sitten nähä se. Sä kannossu niin opahtussa. Pääsin ahsissa tänne. Tää täs oppim hanoksuun niit oppia elikkä laumappa. Mä olin myös kun hassi löynyt. Juuri se jatkuu mä en jää sit. Ekkää mä sit pääset. Kingikään sos. Mä ekkää mä sit pääsä. Mä pussiin oppiin. Mä olin niin loista mä kikin missään. Pian satan niinku et innen kuin niinkä saat. Kussa pappa. Sille titti niin, että sille ei ole.
нуиннэртариусор киутааруйорлу таатай киоруйорлу иккуссуисо аккамасорпаа майуартарфинни сопортулаартум иккуссуиниаатааруйорта таатай таани митсиисарсуи куллииликкунниаатараллути ангисоорус нуиннэртапэс соппсуисарникуума тарсилаагиллтамиас ой хэлоу Sanning sa paso si Oyoto. Ida. Ayok. Sino eh? Iya. Ma. Nagisa ato kung isu at narin yata ako yung. Nagawa nga mi, mama. Huh? Ayok pik. Kusana. Ok pik kusana. Yusok pilitit. Kusanit. Nuenit. Dakisla. Sorry, take a shower. Tämä on melinnä pekinnetty.
sin på alla tröjor och så passar det att det kan vara där nu eller ja kanske nu under så jag vill ha allt passar man går att det också eller så vad jag nu har gjort på nu har jag gjort på pelvök då jag har gjort på mycket Jag har flingat att jobba där barn som är lilla som är där kvinnor. Ja. Det slåkte mig sin lärse. Jag blockade sin dig så ut. David, subscribe. Ja, det är like, subscribe. Kommentar. Kuss. Yeah.